Dodi. Tosiaan, tossa viime lauantainahan se taisi olla. Me tehtiin tämmönen ideageneraattori ihan Pythonilla. Mun oikeastaan ensimmäinen kunnollinen Python juttu. Ja tosiaan toimii siis niin, tai itse asiassa me voitais ehkä ensin katsoa. Me tehtiin silloin tällään kuin mikki sacrifice. koska ideageneraattorista tuli, että TypeScriptillä tehdään ja meillä suunnittelu aika 15 minuuttia ja 30 minuuttia aikaa tehdä. Ja sitten sieltä tuli tämmösiä ensin niinku tylsät keywordit, Twitch Animation React ja sitten hauskat keywordit, Warp Yellow Ritual, mitkä siis, mitä mä oon siis lisännyt itse asiassa tämän striimin jälkeenkin sinne aika paljon tonne listoille. Täällä on tosiaan vähän lisätty. Ja niitä voi ottaa, jos mieli tekee. Niin. Sitten me tehtiin siellä tämmönen mä voisin tietysti näyttää vaikka YouTubesta, kun mä sen tallenteen tonne laitoin jo tonne. Oho. Meikki Sky-arkistoon. Ja voin sen. Kasetki. Täällä ehkä joskus voisi tohon striimiinkin lisätä, mutta otetaan nyt vähän larukkaampaa. Mistä se mennään kyse esimerkki? Duoda. No siinä, testaankohan mä nyt sitä. No niin, joo. Eli tuommoinen kun painaa tosta painikkeesta, niin mä sitten minut heitetään tonne rituaaliin. Jes. Niin tosiaan, nyt olisi sitten tarkoitus pyöräyttää ideageneraattoria. Mä itse asiassa tänne teen itselleni tämmösen itemize, idea. Joo, teen tämmösen aliaksen. Mulla ei ole vielä käynyt sen rummun pärinää tähän, mikä pitäisi ehkä olla. Mutta mä voin tällä komennolla kutsua aliaksella kutsua ideageneraattori, ja se meille kertoo, että minkälainen setti täytyy tehdä. Joten NYT nyt Reactilla. Vielä on okei. Niin, nythän tää tosiaan sanoo languakin React, kun mä lisäsin Reactin sinne niin erikseen. Ehkä se voisi olla jotain muuta kuin languake, mutta joo. Ehkä haluaisin nyt vähän joku pidemmän. Pitäisikö mä en rollata vaan uudestaan? Joo. Eihän tässä nyt tietenkään minkäänlaisia oikeastaan ihmeempiä säätöjä ole, että miten tätä. Joo, tehdään nyt uusiksi. Noniin. Tehdään, jep, täältä on vähän pidempiä.
ja kaikkea muuta. Tuota. Laitetaan tänne nää. Ehkä noin isolla tarvii olla. Ja tosiaan näkyy, että 27 minuuttia. Ai niin, tästä Iverissä ei ollutkaan. Itse asiassa mä voin aloittaa stopwatchin. Niin. Meillä on 27 minuuttia aikaa suunnitella. Joo. Katsotaan, miten tästä tulee. Mutta Himo jännittää. Aloitetaan suunnittelu. Nyt. Elikkä jonkunnäköinen terminaal. Ja siinä pitäisi olla algoritmi sekä uutiset jollain tavalla. Nämä on siis aika vapaatulkintaisia, että mitä nämä niinku... Meidän ehkä porinkeuroissa on ehkä enemmän sitä, että se just ehkä sitten nimenomaan on vähän just sitä, mitä tuossa lukee. Ja fun keywordsit on sitten semmoisia hauskoja lisiä siihen. Mä en ole koskaan tehnyt mitään vilkää algoritmin kanssa. Voi apua. Ehkä tietysti voisi olla hauska idea semmonen, jos mä löytäisin jostain jonkun uutislähteen. Ja sitten mä jotenkin näyttäisin ne semmosessa terminaalin näköisessä. Ja tekisin siihen ehkä jonkun oman algoritmin. Mitähän niinku ihan algoritmi veinaa niinku yksityiskohtaisemmin? On yksityiskohtainen kuvaus tai ohje siitä, miten tehtävä tai prosessi suoritetaan, jota seuraamalla voidaan ratkaista tietty ongelma. Joo, Boxjärin määritelmän mukaan algoritmi koostuu järjestyksessä olevista yksiselitteisistä toiminnasta, joita voidaan suorittaa, jotka määrittää lopputuloksen johtavan prosessiin. Niin, eli tämäkin hyvin tämmöinen yksinkertainenkin on algoritmi, aivan. Lamppu ei toimi, onko lamppu kytketty? Ei, kytketään se. Jos on, niin onko polttimo palannut? Kyllä, vaihdetaan. Ja sitten ei, niin ostetaan uusi lamppu. Eli periaatteessa se voisi olla vaan tällaiset pari kysymystä vaikka niihin johonkin uutisotsikoihin tai johonkin semmosiin. Open News API tai joku semmonen. News API varjo tai News API key now. No tietysti tää on jo... etenkin maksullinen. Free triali tossa ainakin. Nyt api.ai. Get free API key. Tääpä toi. En mä kyllä nyt rahaa ala pistämään, mutta... Itse asiassa tossa näyttää sitä free in last month, joo. Eli 2000, joo, kyllähän toi varmaan riittäis. Onks täällä joku demo tai joku sandboxi? Tää nyt pitää kirjautua tietysti. Tietysti toisaalta ois kyllähän kiva, jos se olisi niinku joku suomenkielinen. Ehkä. Uutisten rajapinta. Avoindata.fi, niitä on tietysti olemassa.
sivuston avainraja pitää uutisille. Pois. Aha. Mun on paljon tekemistä selvitä. Aha, just. Ylellä on ainakin. Aa. Olisiko täältä terveystalous? Kuttu taide vapaa-aika. En tiedä. Löytyisikö joku Yle Uutisten rajapinta? Haa, eikö niin, nää on ohjelmointi rajapinnasta tehdyt uutiset, mutta avoin data. Ahaa. Se kuulostaa paremmalta. Paalikonetta tässä tietysti olisi ajankohtaista, mutta... Robottijournalisti. Tätä siis... se tekee jääkiekon tulos ja... Niin. Ainakin tietysti tää on uutisia. Mutta tämäkin vissi pitäisi itse sitten runata. Mä ajattelin, että olisi niinku valmis rajapinta, mitä vaan kysyisin. Otakaa tässä kalaa. Joo. Napi documentation. Niin, teksti TV:ssä, sehän olisi hauska. Haluaisin jostain response-esimerkki. Ei tietysti kauheasti nyt kannata tähän jää. Page data. Teletäks pages. Page format. Sitten sieltä tulee niinku contenttia ja... Ha! Tää vois olla. Okei. Okay. Tää voisi olla mielenkiintoinen käyttää. Ja oikeastaan mä nyt mietinkin terminaali. Miksei se voisi olla sinisen värinen. Terminaal ulkoasu kuin terminaalissa. Eli siis jotenkin niin kuin tälleen tulee rivejä. Oh, niin pitihän multa algoritmisiä jotenkin miettiä. Tuota. Nyt. Ylen napista. Algoritm. Mitähän mä siihen nyt keksisin? Sitten on tietysti Cloud ja Duality. Nyt
mitä se duaality taas oli? Sitten mä unohdin se duaality, niin se oli sitä kaksinaisuutta. Joo, kaksinaisuus. Otetaan sinne duality. Ja sitten toi blue. Et voisiko nää liittyä jotenkin tohon algoritmiin? Ja saa muuten chatissakin ehdottaa ihan vapaasti ideoita. Miten nää vois niinku jotenkin liittyä tähän? Mitä toi cloudi nyt sitten meinaa? Pääväritys. Tuossa meillä on ihan mukavasti vielä aikaa suunnitella. No mä mietin, että pitäisikö joku, jos uutisen aihe, pitäisikö ensin vähän, että minkälaista dataa sieltä nyt sitten tulee sieltä, tai siis että niin teksti-tv-dataa sieltä tulee, mutta teksti-tv-sähän on kyllä uutisia ja semmosia olemassa. Tai kai nykyään. mitäs jos mä nyt tänne kirjaudun sisälle? Dataselut ylijakavan data. Näkyykö täällä jotenkin? Nää. API-lisenssi. Käyttöehdot. Käytännöt. Joo. Niin nyt tietysti poista sieltä. Teemme, että mä saisin nyt ainakin suoraan sen API-avaimen ja että mä en tee mitään ongelmallista. Ei kai. Kunhan mä en tallenna niitä. En minä tiedä. Joo. Tää sekin talteen. Kiitos. No joo, ja sama. Niin onhan mulla kyllä yleetunnus olevassa, mutta pitäisikö mun tehdä? Ehkä mä teen joo tuolla. Tää on siis ihan veihan, että vaikka se näkyy teillä ja kaikkea muuta. Mutta ehkä minä nyt noin täyttelen. Hetkinen.
Me nyt käytän tätä suunnitteluaikaa tähän, kun sitä on sen verran reilusti. Kyllä aika nopeasti tuli ehkä toi suunnitelma, että mitä... Mut vaan pitäis miettiä kans, mitä... Jos tekä katsojat, rakkaat kaikki siellä haluatte auttaa minua, niin että minkälainen algoritmi teksti-TV-sisältöön me pitäis niinku tehdä. Olisiko se, että jos siellä mainitaan vaali tai joku muuta, niin sit se on niinku ajankohtainen ja se jotenkin näkyy niinku ylempänä tai jotain, en minä tiedä. Tää semmoista. Mulla on myöskin kauhean nälkä tässä just samaan aikaan, niin mä yritän samalla vähän tästä syötävää ottaa. Joo. Tai voihan se olla se algoritmi ihan joku, että katsooko näitä mikkis, niin siellä on mikkiksen kuva. En minä tiedä. Jotain semmoista. Voi se olla jotain ihan semmoistakin. En mä kyllä jokaisen juttu halua tehdä mun omaa naamaa, mutta... Niin, katsotaas. Jos mä saisin sen apikin nyt jostain. Tuolta. Niin. Tänähän mä voin näyttää. Vaan kysyä, että... Ups. Et mitä varten mä sen... haluan tai jotain muuta, niin. Want to do a small web app to test things. Noin. Eli sieltä tuli tämmönen, se siis kutsui 400 sivua tuolta teletekstistä. Ja sieltä saatiin tämmönen sääliikenne. Ja täällä on sitten dataa. Tää on kyllä... Joo, mielenkiintoista. En mä oikein tiedä, tää on kyllä... No. Lansseistahan me voidaan sitten ottaa vaan ne. Mitäs tää nyt tarkoittaa? Suppeis content. Niin se tarkoittaa niinku... Joo, no ehkä me täältä jotain saada. Joo. Okei. Okay. Mut nyt pitäis vielä miettiä, että... Mitä se nyt sitten tarkoittaa toi algoritmit sun muu siinä? Hetkinen. Tietysti säästä nyt tuli mieleen, että cloudihan nyt voi olla pilvisyyttä tai muuta, mut sitten taas... Ehkä me kuitenkin halutaan sitten jotain vähän muuta. Millä sivulla teksti-TV:ssä on niinku uutiset? Onko se 200 vai mikä? Siitä on aikaa, kun on teksti-TV:tä itse avannut. Ja itse asiassa mähän voin... Hitsi. Urheilu on 200, mutta... Mehän voidaan täältä. Mä nyt vielä... Kato, ettei mulla ole mitään auki, mitään semmoista, mikä
tuottaisi minulle ongelmia. Ei, joo. Tosiaan täällä netissä Yle teksti tämä pystyy kyllä katsomaan. Onko tää niin kotimaan uutisot 100? Aivan, aivan. Olikohan tää nyt paras? Paras vaihtoehto. No ehkä me otetaan kotimaan uutiset ja sitten mä luuppaan jotenkin näitten läpi ja joo. Mut niin, meidän pitäisi nyt keksiä se kaksinaisuus duality. Mitähän se sitten olisi? No pitäisikö siinä olla jotenkin kotimaan ja ulkomaan niinku molemmat jotenkin vierekkäin ne uutiset tulee jotenkin siihen. Siis se olisi kaksinaisuus, tuo kotimaan sekä ulkomaan. Joo. Ulkomaan uutiset vierekkäin. Jotenkin tälle. Joo. Sitten on algoritmi. Ehkä se voisi olla jotenkin, että jos... Kun nythän on tietysti presidentin vaalit aika semmonen niinku... Niin ja lakko. Mitäs jos... Mitäs mä menen 105... Eikö niin se... Eihän se ookaan. 100... 110... 120, mitäs? Aha. Ai niin, kun sit ei välttämättä oo kaikkia. Ooo, sit on vaan 110 asti. Ja sit on 130. Okei. Okay. Jaa. Mä jotenkin ajattelin, että niitä olisi vähän enemmän ollut, mutta... Niin näitäkin on oikeastaan vaan niinku... Ulkomaan uutisia on vaan... 4 sivua. Ha! Jaa! No ehkä me otetaan jotenkin 4 ensimmäistä kotimaa ja sitten... Eikö onhan tässä enemmän? Hetkinen, mitä mä oikein katsoin? Ah, mä katsoin talous. Joo. Eli noi. Okei, siinä olko siinä se duality suunnittelu aika kohta loppuun. Niin täytyy nyt tehdä se. Cloud. Mitä cloud? Taustakuvana terminaalissa pilviä. Noin. Ja algoritmi on sitten se, että tota... onko se, että jos siellä mainitaan joku noitten vaikka Stubi tai Haavisto, no se on tietysti yksi ainoa, niin sit se niinku jotenkin korostaa sen. Eikö se ole vähän niinku algoritmi? Vai onko se algoritmi? Jos kysyn. Mä nyt algoritmi on kyllä vähän. Is it algorithm if you search a certain name or something from the data and highlight it. Noin. Ja tänään mä muuten vissiin kirjaudun, niin mä pystyn käyttämään tätä. En mä kyllä, ei se kyllä näytä.
ei kiinnosta nyt. Yes. Shots in sales and that because the algorithm. Noni, joo, okei. Okay. Yes. Eli siinähän. Ja meidän suunnittelu aika loppukin myös. Noni. As long steps are clear. Noni, nice. Nice, nice. Tätä on pressa ehdokkaiden nimet. Noin. Noni. Siinä mulla nyt sitten on toi idea. Kohta päästään koodaamaan. Mä ihan tässä pienen hetken käytän laittaakseni ruokasuun. Joo, arkis. Mä täällä otan just vähän cheddar takosalaattia suuhun. Päästään koodaamaan. Tosiaan nyt taas menee, nyt tuli TypeScripti. Tai no ensin merkki tuli toi reakti ja jotenkin ajattelin, että se on niin lyhkäinen ja mä niin otettiin seuraava. Niin tosiaan tehdään TypeScriptillä. Meillä oli tossa 27 minuuttia aikaa suunnitella ja jonkun näköinen suunnitelma saatiinkin. Ja nyt sitten 60 minuuttia olisi aikaa kohta koodailla. Ja sitten tosiaan tuli terminaali ja algoritmi news. No news tehdään niin, että otetaan Ylen tuolta apista itse asiassa teksti-tv-tietoja. Teksti-tv kotimaan ja ulkomaan uutisia. Ja näytetään ne niinku terminaalin näköisessä jutussa. Ja algoritmi on nyt siellä semmoinen, että korostetaan pressaehdokkaiden nimet. Ja taustakuvaksi laitetaan tuo Cloudi ja Duality. Niin sitten oli tämmöinen, että kotimaan sekä ulkomaan uutiset olisi vierekkäin siinä. Se on jonkun näköinen kahdennaisuus, että mitä kotimaassa tapahtuu ja mitä ulkomailla tapahtuu. Ja sitten pääverityksellä toisi niin. Semmonen suunnitelma. Joo. Ja mä nyt toivon, että mä nyt niinku ihan menen näitä Terms of Servicien sisällä, kun mä käytän tätä apia tässä.
Kyllä jossain kaupallistumisesta täällä kyllä puhutaan. Ja periaatteessa mähän striimaan ja mä voin saada tästä tilauksia ja muuta, että toivottavasti se nyt ei ole niin. Jos Yle pistää mulle jotain haastekirjettä, niin mä sitten oon silleen, okei, poistetaan kaikki. Joo. Ja tilasin ton apikiin tuolta Yleltä jo, niin. Tää on se dokumentti, mutta en mä tiedä, jos tää apikki tää nyt näytä, mutta joo. Jaa. Se olisi sitten niinku melkein meidän laitettava timerit kohta päälle ja vielä haukkaa vähän syömistä. Jep. Ei tää salaatti ehkä ollut kaikkein paras mahdollinen valita tähän striimin aikaan syötäväksi, mutta joo. Nam nam. Kaipas on sitten vaan koodihommia. Kyllä. Modiskratu. Joo, me tossa lauantaina tehtiin tämmönen ideageneraattori, mikä antaa meille tää sekos hienosti. Antaa meille millä kielellä tai millä tyylillä. Tai niinku, kun eihän nyt reaktiivä kieli sinänsä oo. Ja sit aikaa ja sitten aiheita siihen, niin äsken suunniteltiin ja nyt sitten olisi määrä aloittaa meidän tunnin devaus. Katsotaan mitä tästä tulee. Niin, ja senhän mä tietysti voisin tässä ennen kuin vielä lähdetään koodaamaan, niin voisin sen sanoa vielä, että mehän tehtiin sitten tämmönen myöskin pisteytyshomma. Esimerkiksi tässä, mikä me tehtiin silloin lauantaina, mulla oli aika siinä 30 minuuttia levata, mutta se ei saatu ihan valmiiksi siinä. Niin sitten laitettiin kello pyörimään lisää, ja mä tein joku 14 minuuttia sen jälkeen vielä. Niin. Ja sain sen niinku aina valmiiksi tai semmoiseen hyvään pisteeseen, niin siitä tuli sitten vähän penaltyä, mutta kuitenkin kun onnistuttiin, niin tuli 10 pistettä lisää, niin 63/100. Joo, kyllähän tosta, nythän tietysti yhteensähän mä tietysti sen 45 minuuttia, mutta ja toi 15 minuutin plan timekin oli suht suppea, mutta kyllä se tuli ihan jotain tästä projektista kuitenkin. Jeps. Ei minä kimppiä haluta avata, menee pois. Niin pois. No niin, nyt ettei ei nyt viivästellä tätä enempää tätä
tätä hommaa, niin me itse asiassa tehdään ihan sama pohja kuin mikä me tehtiin viimeksi. Joo, elikkä startataan toi ja mä nyt, kun en mä ikinä muista sitä, niin mitellä tehdään toi tota templatehomma. Ai niin, mikähän tän nimi nyt, sitä ei muista nyt taas suunnitella. Terminal news. Ei ku oho, pitihän mut laittaa varmaan joku komentokin tähän. Noin. Terminal news. Ja sitten liitetään tää komento. Oliko se itse asiassa vanilla TS? Joo. Olen vanilla TS. Liitä. Noin. Nyt sinne tehdään toi. Jes, jes. Sitä pitäisi olla asennettuna. Ah, no niin, mies. Avataan se koneessa. Okei. Okay. Oh. No mitä ihmettä? Aa, niin eihän se nyt tietenkään ole toisella sen hetki. Mä en tiedä, näistäkin puhuttiin, että lasketaaks tää niinku tota valmistelu tähän. No mitä ihmettä nyt? Lasketaaks tää niinku valmistelu tähän hommaan vai ei? Miksei toi nyt? Ah, niin kun mulla on täällä jostain syytä näitä useampi. Mitä? Tää nyt vois. Minäpäs nyt. Miksei tätä saa pausella tätä timeria? Stop. Ah, tosta sai. Mä oon nyt pausella, että mä nyt selvitän tän homman, koska tää nyt on vähän ylimääräistä. Miksei tää hyväksy mun... Oh. Joo. Mä olen tyhmä. Taas väärää. Noniin. Nyt jätäksä. Anna sille oikein salasana. Niin, mut kun mä vaan laitoin sille kaikkea väärää. Postaan sitä counteri täältä. Joo. No sit yleensä saa olla. Noin kaikki pois. Ja toi pois. Noin. Toikin on turha. Jep jep. Ja toi kans. Koita taas. Ja Earn install. Aini, eikö tässä ollutkaan it? Mikäskö sitten seuraavaksi ripataan? Mä luin ton tolle, että se niinku ne, se tuho sitten siinä samalla, tai siis kuoli. Ripataan, tapetaan. Onko tää koodas uusi juttu elämässä? Aikoinaan perinrukkuaikana ehkä koodasit jokaisessa jotakin, mutta et kaikko me... siis kyllähän mä oon niinku... oon mä nyt aika paljon silleen...
koodannut niinku elämäni aikana kyllä. Silloinhan mä teen PHP:lla aika paljon juttuja. Mutta nykyään aika paljon just TypeScriptiä ja muuta. Olen siis tehnyt työksenikin sitä jo. Tällä hetkellä en ole missään töissä, mutta... Mutta tota... Tässä nyt vaikka tämmönen. Mä nyt teen vaan näitä divejä tän nyt ensin, että mitä... Mitä tota... Mutta jos tää nyt on aika uusi juttu, tää tällä ideageneraattori tai... Ja muutenkin ehkä Steamessä mä oon koodannut suht vähän. Tää on tietysti ton, mikä on yläpalkki, toi Streamlabska, niin sitähän kyllä tehtiin joskus. Hetkinen, elikkä jos mä nyt sitten... No täältä me voidaan kyllä nää heittää pois. Kaikki. Tuoda. News. Eikö se ollut se, minkä laita? Joo. Mikähän mun tuo? Pitäisikö gridillä vai flexillä? Ehkä se flexillä vaan. Ja tosiaan, sehän myöskin mulla on tässä käytössä toi, tota... Minkä takia toi ehottelee noita tolleen, mä vaan painan tapia. Mulla on siis täällä toi... nyt mä en saa sitä. No, kuitenkin niin sellainen AI-avustaja. Olisiko fixable logiikasta, kun jos se tää toimii, tulee virusta? No ei, mä nyt vaan halusin... No, tää nyt meni vaan tähän nyt ensin. Joo, toisaalta ihan hyvä pointti kyllä toi. Ehkä me tehdään logiikkaa. Const fetch. Joo, siis kyllä. Fetch yle data. Tehdään semmonen. Niin, mä nyt, se nyt oli vaan semmonen, mikä mulla taas tuli ensimmäisen. Ai niin, mun pitäisi tänne ehkä tehdä. Envi-tiedosto. Joo. Sen nyt en pistä en. Nyt mä oon unohtanut kaikki. Ai teillä tuli niin monta sit kun... Wow, okei. Huhhuh, kaikkea sitä. Mä oon näkee unohtanut kaiken nyt tässä. Kun en oo vähän aikaa näitä taas tehnyt. Joo. Eihän sille nyt pitää nimeä tietysti laiteta. API. Ja näitä mä teille näytä. Mä olin jo tota samassa firmassa töissä kuin Arkkis. Tuossa viime vuonna. Tää oli siellä tota... Pitää parisen vuotta siellä taisi tulla vietettyä. Mutta sitten tota... Ei ollutkaan oikeastaan mulle enää hommia, niin mä tota... Sitten päätin irtisanoutua ja muuta, ja tässä sitä nyt sitten ollaan tällä hetkellä. Noin. Ja mulla pitäisi olla tää kloakki. Kloakki ei toimi. Mikä siis piilottais nää. Okei. No, tehdään sit silleen, että mä en tota... Mä en saa avata tota Enmiä ollenkaan missään vaiheessa. Oh no. Tää kloakki liitelleen, se pitäis piilottaa ne, mutta joo. Tässä pakotetaan yksityis pari viikkoa melkein putkeen. Niin joo, tää on hyvä saada ne, tota... jutut hyväksi siellä, joo.
Sitten mä ihan yhtäkkiä mä oon unohtanut ihan kaiken. Hyvä, hyvä. Tää on nyt semmonen, että... Ai niin, sitähän mun tietysti täytyy varoa, että mä näytän teille sitä osoitetta, mistä se fetsaa sen, koska siinä on ne kaikki. Joo. Joo, siis ei välttämättä siitä ollut mulla kyse, mutta välttämättä ihan täysin. Tehdään nyt tämmönen. Mikä tää on? Tää on joku ihan randoma piipi. Okei. Okay. Eikö sitä pitäis... Ei! Types kautta node. Niin, ei oo. Jep. API ID ja sitten varmaan voisin ottaa sen API key. API key. Mhm. Aha. Noin. Tästä tää nyt ees toimi tää fetsi. Sille missä annettiin urli. Jee. Vai annettiinko? Oh no. Eikö niin, mehän voin käyttää sitä perhana. Vitsi, kun mä ikinä muista sitä. Kun se on tässä eri... eri No. Eikö tää nyt on mihin se on hävinnyt? Sekä on dery sidebar. Noni, no sieltä mä nyt sain joku. On siis eri toi näppäin comment pitäis korjata. Eri kuin Windows, kun mä oon tää Linux tässä. Elikkä siis how to fetch data with fetch. Näin se olikin. Eli tää ihan hyvin voi käyttää teniä. Tässä on kiire. Mun pitäis keksiä se vielä se... Tuolta. Pages. Paitsi että... Tämä pitäis muutenkin... No. No niin. Pages. Page num. Ja sitten siihen menee noin. Aikuli page num piste json. Piste json. App id. API key, eks niin? Eiku app key, on se app key, okei. Okay. Noin. Ani ei itse asiassa, munhan täytyy ottaa... asynkroninen. Se on kyllä totta. Tai no laitetaan tähän nyt se
Miksi se 100 nyt se kotimaan? Eiku 102. 102. Eikö niin, jos mä laitan... Kenen saaks mä nyt tälle? Eikö se ajatte sitä synkkiä? Apua! Mä oon unohtanut senkin näkeä. Ei ollut näköjään nyt hyvä kyllä tähän näitä koodaisuuttuja, kun mulla on niinku kaikki... Kaikki on nyt päästä pois, että miten mä nyt saan tosta ton... Avait puuttuu. Tää on joku tämmönen... Niin puuttuu, mutta... Eikö niin, onhan mulla sen verran uus node, että... Tää avaitti pitäisi toimia. Itse asiassa mä nyt ihan varmuudeksi kato, että me ei saa tuu nyt mitään. Mitä? Kutsuuks tää nyt edes sitä? Nope. Toi nyt toimi. Nyt mulla oikeesti löi ihan tyhjää just nyt. Meni taas. Mun pitäis tää fiksata. Miksi mä fiksannut tätä, kun mun piti tää fiksata? No, joo. I want it to be a sync. No niin, aivan. Sponsor.json:han se pitää olla tietysti. Oi hyvänen aika. Sen pitäisi sieltä antaa se sorry. Anteeksi, joo. Mä kysyin tältä, että mitä tässä nyt piti tehdä. Katsotaas, onnistuuko tää nyt. Ei. Miksi mä kompastun nyt taas tähän? Joo. Nyt tehnyt tarpeeksi vaan kuin et muista. Niin kun en mä esimerkiksi fetsiä oikeesti. Ja just niinku tällaista tehdä. Pääs nyt katon vielä noin, että miksi nää nyt oikein? Apide ja apiki.
Ai niin toi, aa, nyt mä tajus. Jaa. Joo, mä näytän teille hetki. Mä näytin, että mä sitä konsolokkaan noita, mutta mä täytähän sanoa, että process is not defined. Vai? Kyllä sen pitäis... Eikö jaa, pitiks mun, aa, mulla on varmaan paketti puhuttu. Dot Envy. Joo, tää kyllä tää kustat tänään. Kustat tämä homma kyllä nyt tänään. Ei voi tarvitse. Mitä ihmettä nyt? Eikö kyllähän... Ei kun niin, vitessä... Mikä tässä nyt on ongelma? Mä täältä katselen siis noita mun aikaisempi koodeja vähän. Kun ei oo vites kyllä mun mielestä ollut mitään, että... Taikkahan tää prosessin pitäisi kuitenkin toimia. Mä en ymmärrä. Vai puuttuuks mun täältä nyt joku... Hetkinen. Mä näytän teille nyt taas vahingossa. No ei. Ei tää nyt näin huonosti pitänyt mennä. Joo, siis kato, kun mulla on se ladattuna, mutta se ei jostain syystä toimi. Mulla on tää klakki kyllä ladattuna. Mutta tota, onko se aktivoitu? Siis vaikka mä nyt pitää klikkailemaan sitä, niin ei se toimi, kun täältä se pitäisi clock the secrets, niin se pitäisi toimia. Nope. Ei tapahdu mitään, vaikka sitä kuka täältä klikkailee. Ja katsoa, etteikö sille. Ei vai pitikö se... mä muistin, että tostakin se kyllä toimii, mutta ehkä se ei sitten toiminutkaan tosta. Ootas nyt.
Ei se toimi toi komentokaan. Ok. Antaa olla. Mut kun mä ajattelin, että mä en näytä täällä mitään täällä selaimessa noita vahingossa. Ennen kuin mä opin, siis noita urleja, missä on apikiitä ja muut. Sori, Kranttu, kun säkin tulit kattomaan pitkän takia. Tää on nyt ollut vaan yksi katastrofi. Tein vaan jotain, en muista mitä. Laitetaan selaamaan virtuaalikoneen ulkopuolelle. Niin, mut sittenhän... Häh? Sitähän mun pitää säätää toi virtuaalikone ja kaikkea muuta. Joo, tää oli kyllä nyt ihan... Miksi tää errori tulee? Process is not defined. Kunhan ton piten kanssa pitäisi toimia kaikki noi. Se ei niinku tunnista tätä jostain syystä. Vaikka tässä se toimii ihan hyvin. Mut sit se, että errori tuolla. Fuck. En mä nyt ajatellu ihan tälleen. Tälleen tän menevän. Taas mä suljen. Hemmetti, kun ei... Pitäis ehkä nyt... Tää on semmonen, minä nyt stoppaan tämän hetkeksi tämän timerin. Minä menen tonne... Preferences... Open chat... Control Shift A ainakin vissiin toimis. Control Shift A... Nope. Saaks täältä kodin? Open chat. Joo. No tuolta se nyt sit saa. Joo, ei se tukkaa sitä fetsistä. Ei tuu. Kun se kaatuu jo tähän process.n.piste. No siis vaikka mä äsken painoin, kun... kokeile. No, okei. Okay. En tiedä mitä mä äsken. Ei kyllä, mä taisin sitä toista kokeilla. Joo. Joo. Joo, siis mä Doten vinkki asensin kyllä. Mut ei sekään auttanut. Nyt. Errors. Ja itse asiassa tää Codeem kyllä pystyy katsomaan mun koodin läpi. Mut mä nyt sille sanoin, että kyllä se niinku pitäisi ymmärtää, että on vite.
Laita toi startti päälle. Fuck, mä unohdin tää import metamista. No niin, oi, hyvä, hyvä. Yes, yes, no niin, hyvä juttu. Meidän pitää kerätä, ei kyllä, siis toi on aika hyvin tolle se pystyy katsomaan niinku, oon mä siis siltä kysynyt semmosia kysymyksiä ja se on niinku käynyt läpi tota mun koodia. No nyt se ei ainakaan. Mä nyt ihan katon täältä. Tekikö se nyt tonne? Okei, mulla on kaikki väärin. Usein ei vaan, ei kyllä. Kyllä mä oon aika monesti. Mutta mä nyt saanut noin. Hetkinen nyt. Ai niin, ja mulla, eihän tää nyt printtaa multa, mulla yhtään mitään. Tässä semmonen, että konsole logo. Joo. Tulisiko tänne nyt konsoliin jotain? Dataa. Ei. Eikö niin, en mä... Voi hem... Siis joo, tänään ei ole näköjään koodauspäivä, sitten ei niinku yhtään. Pitäähän mä nyt kutsua tätä funkkaria. Ei loo. No niin, sieltä tuli. Nyt on puoli tuntia. On puoli tuntia mennyt tähän pisteeseen. Jes. Tää menee hyvin. Sieltä nyt ilmeisesti pitäisi olla... page, subpage... Ei toi tietenkään vaan tossa. Contentti. Täällä on nää... Mitä täällä on? Line. Missä se dokumentointi oli? Tässä teletäks... Joo, subbase count. No ei se täältä kertoo, niin, niin se on tietysti mahdollista, totta. Totta. Ehkä me tehdään niin. Just. Ei. Niin, niin mähän voin sen. Miten toi toimi silti? Hetkinen. Joo, TM Network. Mä menen sit siis mun... Tää silti responsaa täältä, vaikka on mulla API ID ja appki on undefined. Okei. Tää ei mun tuota tarvinnut laittaa. Missä mun musiikit? Ah, mä muuten sinne vahingossa. Mut miksi ne on undefined? What? Kyllä tää tulee tähän. Don't show. Okay. No. Eikä siis se toimii. Miksi ne on undefined? En otta nyt nimenomaan pitäisi nyt olla enää.
No. Ihan sama. Tehdään nyt se, mitä mä olin tekemässä. Tää on kyllä aika pitkä tää iso, niin että mä tiedän. Ja oli tässä tämäkin juttu. Mä en lukenut tarpeeksi. Miksi kaikki nyt on näin vaikeeta? Joo, siis tässä pitää olla tää vite. Ei sitten sensuuri mennyt päälle. Pitäisköhän mun lopettaa ja yrittää huomenna uudestaan vaikka. No kun se on just paha. Kun mä en täältä löytänyt mistään, miten se nollataan. Kun mä vilautin sen tossa aikaisemminkin. Ei käytä kukaan käytä. Niin. Ei kai. No, mut nyt siellä on. Katsotaas. Tullaan testaa. No niin. No nyt siellä on ainakin, nyt siellä on nuo arvot, mitä pitää. Olis tää jotenkin... No joo. Ehkä pitäis kyllä kehittää joku, että mä en... Että mä en tota... vahingossa paljastan noita tuolta networkistakaan noita. Eli pitäis se tuppaa tätä lisää. Kaikki on vähän... alkutekijöissä näissä. Tää kyllä saattaa sanoa, että on liian pitkä. Aha. No. Okei, okay, se ei näkee ees yrittänyt. Se vaan sanoo, että joo, me tonne. Mitä? Miksi mä pystyn poistamaan näitä tästä? No niin. Ja sitten eihän mulla ole enää tietenkään sitä. No niin. Saanko mä tää jotenkin tästä? Hey times. Languake. TypeScript. No niin. Tai sit kappat vaan yhtä ikkunaa ja laitat selaimen VS-kodeen. No joo. Tossa on koppukas. Voi herra jumala. Toi nyt mulla on tyypitetty. Mitä nää invalit? Mitä nää on? Oh no. Data types. Oh, ei se pitänyt noin mennä. TS. From your types and set the rest of here some parts at the runtime. Mitä? to parset is data. Aha.
Okei. Selvä. Types. Eikö tälle pitää antaa toi isoni? Niin, tietysti. Mitäs tää nyt niinku mulle antaa? Syytäks? Okei. Okay. Nyt en ymmärrä tätä, mitä tää... To welcome. Häh? Joo, niin siis tiedät, että se on tää funkkari, mut siis... Tää class, mut siis... Niin, no tossa on se parsetaan, joo. What? Onko tuo JSON? Ah, Stringify. Uncast. Ahaa, hetkinen. Se pitäis kai parseessa... Ahaa. Okei. Okay. Mutta miksei toi... Ei kun niin, kun mä annoin sille... Aa, pitäis mä täällä olla vaan response. Niin kun ehkä huomaa, niin mä en oikeastaan tot aikaa, mutta meni kaikessa säätämisessä niin kauan, että... Eikä mun oi pitänyt tehdä kun näin päin. Sieltä mä sain nyt ton JSONin. Noin, eiku. Mikä se oli? Velkomety. Oh. Miksi toi on velkome toi nimi? Mitä? Häpää siihen tosi paljon. What? Joo, sieltä nyt tulee dataa. Mä en nyt oikein ymmärrä, miten tää toimii. Tää oli ehkä vähän... Turhan Bollywood kyllä hommanit. Miksei? No ajattelin, että sä sais käytet... No, ehkä mä en tee sillä mitään. Joo. En mä oikein itekään enää tiedä mitään. Mitä mä oon tekemässä? Noin. Nyt mulla on se data tuolla. Oliks täällä nyt joku? Ei sun tarvi inputtaa sitä, et voi käyttää sitä. Aa, no mä en oo klasseilla hirveesti tehnyt mitään. Niin joo. Niin mä oon, et riittää. No, joo siis, joo. Mä oon tyhmä.
hävettää. En tiedä miksi tää on nyt näin saakeli vaikeeta jostain syystä. Tää tekst. Elikkä joo. Mä nyt vaan importtaan. Siis vähän voin importtaa velkomen. Koska se on toi interfeissi. Niin sitten mä voin... Eiks mä voi tällä... Ei velkomen. Että tänä outputti on toi. Ääni proisella tietysti. Hups. Joo. No nyt se on tyypitetty silleen, että se... Data. Eikö mun periaatteessa pitäisi nyt pystyä? Eikö niin, mähän voin tämänkin näin. Hä? Ruotsi pitää avaa, että eikö siis tämähän on se palautus palautustyyppi. Aivan. Sori, joo. Niinpä on, totta. Ja nyt sitten mä voin täältä saan nämä kaikki. Tässä voi ottaa, jos mä vaikka toi paketin tuolta printtaan. Joni. Joo. Aivastus iski. Ja moi Samaja, moi. Tämmönen kotimaa data ja sitten oli ulkomaa data. Mikäs se nyt oli se? 130. 130. Edelleen pitäisi toimia. Kyllä. Tietysti ehkä mun pitäisi kannattaa sieltä ottaa toi subpage. Ja sieltä, joo täältä saa niinku nää tekstit. Tää data on kyllä aika hirveet. Okei, arra on, mutta kyllä sieltä tekstiä esimerkiksi kaikissa ja kaikki. No joo. Eli se olisi subpage.content.line. Eikö kontentti on Ani Arrassa vielä? Jos otan vaan sen ensimmäisen. Täällä se. Noin.
Mitähän nää aali ja nää eroa? Täällä näkyy nää värikoodit tässä aalissa. Okei. Struktuurit, mitä sitä struktuurit nyt veinas? Niin täällä on niinku, joo. Eli oikeastaan mä tarvin vaan ton ensimmäisen tekstin. Subbase content 0. Subbase.content. Eikö oliko siinä välissä vielä joku? Eikö niin, kun se on R, aivan. Subbase 0. Content 0. Eli nyt molemmista mulla on vaan noin tekstit. Ja sitten vielä... mitähän mä nyt kannattais sitten... Tietysti kyllä varmaan tuohon uutiseen... Mulla ei nyt ole paljon aikaa, mutta sit vaan mennään lisäajalle. Katsotaan, kuinka paljon mä saan tästä pisteitä. Kyllä mä nyt haluan tätä tehdä. Sain vähän paremman fiiliksen nyt tähän hommaan, kun nyt lähti luistamaan. Sori, vähän rakesin täällä. Noniin, tai siis, mä en tiedä rakesinko, mutta siis, no joo. Mitäs mä tätä dataa oikein? Ai niin kuin toi otsikko ei näy tossa kokonaan. Ja itse asiassa semmonen ideahan mulla kyllä itse asiassa oli, että mä vaan kolmannesta tänne kymppiin ottaisin noin datan, niinhän se olikin itse asiassa. Eli koska silleenhän mä saan sitten kaikki. Joo. Mä en jaksa kirjoittaa sitä itse. Pitää ehkä sanoa sille toi in the B-script. Kiitos. Eli mun pitäisi varmaan jotenkin ne... Mitä? Tehdään siellä semmonen, että let... Tämän... Kotimaanyys. Noin. Tää nyt on ihan tämmöstä nopeeta koodausta. Just näin. Just näin mä halusin. Paitsi että mä haluan... data. Noin. Eikö niin, se on tietysti vähän erinäköinen se page ehkä. Katsotaan, mitä tää nyt mulle antaa. Joo, tää antaa... What? Miks mä valitsin fucking teksti-tv ja sieltä nää uutiset? Tää on niin vaik... Siis niin monimutkainen tää... Ai, voi. Noni, joo. Tää data.
kun se ei ole vaan vaikka yksi tekstiblokki, vaan tommonen. Mhm. Mut kun taas ei löytynyt mitään nopeampia tossa kun plänättiin, niin tää nyt oli mihin päädyttiin. Siellä on content. Content 0 line. En mä nyt ota tästä pois. Nyt mulla on vaan nuo tekstit. Ehkä mä teen niinku näin, että const lines kotimaa lines. Ja sitten mä jotenkin nyt haluaisin yhdistää ne yhdeksi. Noin. Miksei toi muka löydy? Sehän pitäis olla arrauton. Aivan, piste line vielä. No niin. Ei tuota taippia kyllä siinä oo. Niin joo. Eiks tää riitä periaatteessa? No nyt siinä on mulla kaikki. Paitsi siellä on turhaakin paljon. Defidea ja kaikkea muuta vastaan. Kiva. Hetkinen. Tää nyt tapahtuu. Joo, se ottaa kaikki. Toisaalta voisi ehkä tääs niitä for each. Pitää vaan sieltä sitten parsia nää ylimääräiset pois. Miks niin? Tääs nyt vielä semmonen, että
lokkaa vielä ton kotimaan datan tonne. Kolmannen rivilkyvissä on aina toi otsikko. Mä teen silleen, että otan indeksin if ei on jotain muuta kuin tai ei kun niin, jos se on nolla. Taas toi nyt tuohon viereen. Ai niinku ei tässä toimi samat. samat noi tota. Jotenkin vois olla näin päin. Noni. Skip IDs. Oh, nyt mä aloin jotain. Nolla, ykkönen, kolmonen, nelonen. Includes i. Täytyisi tehdä, että jos jos toi linja ei ole joku noista, mitkä on yleensä tässä alussa tyhjiä. Aha, nyt meni toi timerki. No. Nyt sitten tulee lisää vidutte. Vaikka kuin paljon varmaan. Jos tota joku näistä ID:stä, missä on yleensä tyhjää ja tai sitten toi ihan ensimmäinen. Niin. Mitäs tässä nyt tapahtuu? Noin. Ja sit mun täytyy ehkä vielä ottaa sieltä se otsikko. Mä nyt luotan, että ne on aina samassa paikassa. Eli siellä oli se const header. Header ID on siinä. Se on kai kakkonen. Niin. Ja tää on nyt tosiaan nopeeta koodausta, että mulla ei hirveesti mene aikaa, niin mä en hirveesti keskity, että pitää noin nimet on ja muuta, kunhan ne nyt jotenkin jotain. Et se ei oo header ID. Ja tää muutenkin saattaa olla aika purkkakoodia, jos se on header ID. Niin. Mä haluan, että Tima artikle header. On yhtä kuin line text. Undefined. Ainakin se on undefined. Undefined. Tehdään nyt vaikka näin toi tyypitys.
tää kyllä oli purkkakoodia kyllä tää homma, mutta ei se mitään. Ei tää tosiaan näitä tarkoitus olekaan olla mitään niinku hyviä koodeja, mitä täällä tehdään. Tää enemmänkin vähän tehdään hyviä juttuja. Tää siis hauska ja rentoja juttuja. Juno, en mä tiedä. Tehdään nyt tämmönen. Tähän nyt tulee sitten herr ja... Herr on nyt vaan ton tyyppinen. Ja... nyt mä en osaa tätäkään. Tää nyt noin. Ja... Lines. Tehdään vaikka content. Content on tyhjä. Joo. Noin. Piste content. Piste header. Noin. No, tehdään nyt tähän vaikka sitten. Noin, niin se ei valita. Noniin, nyt mulla pitäisi olla headeri sekä content. On, mutta... content ja header. Noin. Mä arvan joku trimmaus ja semmonen täytyis tehdä. Joo. Tämmönen replace siihen. Tuohon ja tuohon. Eiköhän. Aiku se on possible undefined. No. Kysytään siltä. Noin. Katsotaas millen näköistä nyt mun data on. No niin paljon parempi ehkä. Sitten mä voisin ehkä vielä... Sori, mä en ehkä nyt selitäkään tätä koodia ihan kauheasti, jos siellä tosiaan sama ja muu on kuunteluoppilaana, niin... Joo. Siinä oli mun vastaus teille. Tai se asia teille. Jos mä vielä trimmaan sen, niin tämän pitäisi siis poistaa vielä ne... Joo, ensimmäiset ja viimeiset spaceit, ettei oo tossa mitään kivaa, mitään tyhmiä juttuja. Paitsi että tähän nyt tietysti sitten... ei oo välilyöntejä nyt noissa... Ootas. Hetkinen. Mitäs mun tää kannattais tehdä? Tässä sinne ehkä lisätä. For each, niin jokaisessa. Se nyt ehkä, jos mä lisään sinne space vielä lopuksi. Hetkinen. Joo, itse asiassa tässä nyt semmonen, että
Mikäs mulla täällä? Toi. Mistä on jotain undef... Ai niin, kun siellä on se... teksti, mikä on undefined. Voinko mä tänään laittaa, että... Ah, no niin, tuon mä laitan sinne, niin nyt siellä pitäisi olla undefinedia. Noin, mutta siis saa jo vapaasti chatissa kyllä kysyä, jos joku mietittää, niin mä yritän vaikka puhua tää arkista joku sitten vastaan. Mitäs tää stringi nyt mulla näyttää? Aika hyvä. Mut miksei sä oot trimmannut noita... Noita tota... Why? Why it does not do that? No, mut nyt mulla on siinä noi contentit. Tehdään tämmönen toinen ruma ulkomaa. Ulkomaan yys. Pitäis kyllä laittaa näitä eri tiedostoihinkin jo tässä vaiheessa. Toi. Get articles. Mä teen tämmösen tota funkkarin. Tarviiks olla asynkki? Tarvii, joo. Ja sitten joku ty. Ja from arvot sinne. Ja sit mä pasteen tämän. Tänne. Ops. Tossa käytetään to. Ei kun siis tietysti. Taas ehkä olla parempi vaan from ja to. Näin päin, niin vähän helpompi. From to. Sen takia mä teen tästä funkkari, että mä voin käyttää sitä tuota kahteen kertaan tätä samaa koodia vähän niin kuin niin. Sen takia nyt tehdään tämmönen. Nimetään toi nyt. Article data vaikka. Article lines. Noin. Ja toi nimetään vaikka article. Noin. Mitäs mun kannattaisi tehdä? Ehkä mun kannattaisi tehdä tämmönen, että let news articles vaikka noin ja se on tyhjä. Sitten mä pushaan täällä aina siihen. Ja sitten mä vielä lopuksi returnaan sen news articles. Noin. Ja nyt mun pitäisi pystyä konsolilla kata. Avait get articles. Ja siitä 103-110. Ja sitten oli se, mikä se oli nyt se ulkomaan. Ulkomaan. 131-138.
31-38. Ja nyt mun pitäisi olla täällä terminaalissa. Jep. Ensin nää ulkomaan ja sitten ensin siis kotimaan ja sitten ulkomaan uutiset, kyllä. No niin. Nyt mulla on data sen näköistä. Mä kyllä edelleen vähän hassu tää. Miksi toi trimmaus ei niinku... Sen mä kyllä ehkä haluaisin vielä korjata. Miksi tää nyt pitäisi niinku periaatteessa tehdä se? Miksi se tee sitä? Content. Tuossa mä vaan lisään sinne yhden. Niin onko se toi... Kenen? No, annetaan nyt sen olla. Nyt... Joo. Eri. No, Timaa. Ja konst. Lukomaa. Noin. Ja sitten. Ai niin. Kun nythän mulla ei ole mitään reaktoa tai muuta tässä käytettävissä, vaan. Mites mä nyt saan ne fiksusti sinne. Eikö niin, jos mä teen. Ja mä nyt saan laitettua tonne inner html vaikka tuon kotimaahan. Siis vaikka mä vaan tulee selector. Okei. Ai että onko kätevää olla tota. Noni, hehe. Siellä nyt on kotimaan uusit siinä. Mitä se stream tekee niinku oikeesti? Siis sen pitäisi tota poistaa. No itse asiassa nythän tää data kyllä on ihan hyvää tässä, niin ei se mitään. Mä nyt ehkä vähän siis se trimmaa siis tota saanko mä ulkomaatkin? Kiitos. Noin. Siis, sori, mä nyt, mun ajatus katkes. Siis mä lueskelin, että se... Tää mä en tiedä, miksi mä... Joo, typescriptiä nyt laitan, mutta... Niin, se siis poistaa whitespacein, eli spaceit sun muut edestä sekä takaa sen stringin. Edestä sekä... Eli just hello world, niin sit siitä pitäisi tulla toi. Siis kaikki. Mun mielestä ootas. Yksi tai useampi. Niin kuin näissä esimerkkeissä on. Joo. Niin tapia, ehkä, joo. Se, siihen mäkin. Mutta nää nyt on ihan hyvät nää data nyt se näköiset, että... Kaikki on nyt ihan kai ok nyt tässä vaiheessa. Oho. Apua. Mä osin vaihtaa. No niin. Eli nyt on ne siinä. Ja sitten... otetaan täältä nyt vaan pois nää.
noin. Miten niin, jos ajatellaan, niin minä... Base model, onko täällä... niin tuo kai beta 4 on kosmetta. Elikkä siis... Give me the script with two columns. Yes. Siitä tänä yksi tontti myytyä. Noni. Nämä voisin tehdä tälle vähän tämmöstä. No joo. Font family voisi olla just joku monospace. Noin. Tai itse asiassa tehdäänpä tänne font color, voisi olla sit se joku sininen. No mitähän light blue meille antaa, antaako se mitään, ei. Eikä ei mitään font coloria olemassakaan. Katsotaan nopeasti joku väri. Niin oliks täällä nyt käytössä toi koopilotti siellä? Ihan GitHubin koopilotti. Colorpickeri, joku sininen, hieno väri. Se on hyvä väri. Noin. Niin syksy, joo, niin, joo, aivan. Mitä ihmettä nyt tapahtuu? Okei, no joo. Paddingia voisi olla kaikilla vaikka 20 pikseliä. Ehkä se nyt ei ole paras mahdollinen. No. Taas nyt nää ja... Eikö niin grip cappia nyt ois? No ei, paddingia nyt ensin. Vaikka 10 pikseliä olla. Laitoin just vähän väärinpäin. Noin. Grip cap. Oh, viiva eikä pistä. Noin. Elämä tietysti pitäisi kyllä nyt vaihtaa, että se näyttää terminaalilta. Pitäisikö mun ottaa vaan täältä tälle, että kopioi. Niitä ei enää nyt ehkä olisi ees. Onko nyt vaikka jo B-tä? B-tä. Taas. Header. Class. Content. Sama täällä. Ne on nyt vaan niinku noin. Span. Olisiko se, mitäs se nyt olisi?
jos mä sinne vaan laitan ton mikkisät MG, niin nyt iso kaikissa toi. Tyyli tällä jotenkin hauskasti, että näin ja tullaan niinku headerissa. Joo. Ja sit tää on, että content. Vaikka noin. Ai niin, tietysti pitäähän siinä olla toi at-merkki. Ei kun dollarimerkki siis. Noin. Tää on kyllä nyt vähän tyhmä, kun pitäis ehkä tehdä noikin vähän erikseen. Jos toi nyt vaikka eri väriseksi vielä. Arrikle. Mennäänkin nyt vaan laitetaan spaniksi. Span. Nyt on vähän niinku tälleen. Voisi olla tietysti. Eikö niin, hetkinen. Mitäs näin? Häh? Tää nyt pitäis toimia. Hetkinen nyt. Tämä nyt on väärin. Eikö niin, eikö joo. Herin sisällä on spawni. No ihan sama. Terminal. Noin. Vihreä väritys sille. Noin. Ai niin, tietysti. Ehkä mä kuitenkin teen näistä. Oho. B-tä. Noin. Ensin. Häh?
Mikä juttu nyt on, kun tää hajottaa näitä? Jader. Content. Noni. Ehkä siinä voisi olla pieni. Decoration, tietysti. Online. What? Mä välillä ymmärtää, miksi tää hajottaa. Miks nyt pitäis? Joo. Miksi mä vois sitä laittaa pelkästään tohon? Voinpas. Okei. Okay. Niin hetkinen. Tähän tietysti nyt tekee ton koko... Text. Spawn. Noin. Laitetaan tää tänne. Kans. Here text. Noni, nyt niin on vähän otsikkoa noilla. Vähän ehkä selvempi lukea tota. Ehkä tähän pitäisi tota... Ehkä kyllä haluaisin tohon... Joo, mä oon jo puoli tuntia tehnyt yliaikaa. Mitä mun piti tähän tehdä muuta? Ainakin pitäisi olla pilviä tuolla. Kyllä tää nyt alkaa olla aika valmis. Pilviä. Free Cloud Picture. Unsplash, mutta mä ehkä... Kova. Avifi, ei mä semmoista haluu käyttää. Voinko mä täällä lataa täältä ihan... Unsplashista pitäis pystyä käyttämään tämmösiä. Hyvin. No niin, sieltä tuli. Jes, jes, jes. Tää on hyvä. Aina kun taida laitetaan images. Kuinka iso tää nyt puto? Eiks täältä nää? Ihan sika iso. No,
Ei minä halunnut sitä. Mennään skimppiin. Pitääkään tarvita noin isoa kuvaa. Joo, muuta tee mitä haluat. skaala kuvaa. Okei, jotenkin noin. Noin. Mä vielä XF ihme muodolla tyyppi päätteestä. No ai niin, pitää export. Mä en oo kimppiä kauheasti käyttänyt. Tää on kopio. Kannattaa varmaan nostaa noita randomia aika ylemmäs, jos näyttää, että menee useasti yli. Eihän tää nyt antaa vaan toinen kerta, että totta kai me olemme mennyt yli, mutta tääkin nyt oikeastaan kaikki oli sitä, että tota mä sekoilin tai jotain, en minä tiedä. Tallenna. File export. Tiedosto. Korvaa. Joo. Elkää. Clouds. On splash. Se on vähän nimi sille. Niin voi katsotaan olla pidempääkin. Ai mitä sä meinasit katella pitempään? Sori, mä nyt en ihan älynny. Mitä sä tarkoitit? Ai niin, paitsi että munhan pitää... Niin. No tämähän nyt oli kyllä paljon niin kuin monimutkaisempi juttu tämä, kuin mikä se aikaisempi oli. Tai siis... Miksi tää näin teki? Nope. En mä siis tiedä, mitä mä nyt olin selittämässä. Ootas nyt. Täytyy miettiä vähän aikaa. Itse asiassa mä voin tehdä niin, että... Document.qr-selector news. Oliko se inner style background image urli ois clouds, jonka mä importtaan. Import clouds from cloudsvec. Ei se nyt ihan sitä ole. Images. Nyt se pitäisi mennä sinne niin taustalla. Jep. Tuosta voisi ottaa myös jonkun isomman kaadosprokkikseen ja työstä monen striimiä. Joo, ja onhan mulla semmosia. Mutta tää nyt oikeastaan oli vaan sellainen tarkoitus, että niinku periaatteessa yhden striimin aikana tavallaan niinku homman saa hoidettua ja saa tehtyä kaikkea hauskaa pientä. Se oli ehkä tässä niinku se yksi vaihtoehto. Tai siis yksi... Mikä tää nyt on? Oho! Kylläpäs nyt kartsa pistää sieltä. Joo. Nää, ne on esteytynyt. Hustaso. Mä haluan tälle tota... Ja venytyskin. Kiitos kartsa. Feel. Noin. Peittävyys.
ja vähän tämmösen ihan tämmösen tumman. Noin. Vien nimellä korvaa. Juu. Noni. Nyt siellä on pilviä taustalla. Jee. Tää on kyllä ehkä liian himmeä. Noni. Parempi. Ja nyt mulla täytyy tähän tehdä vielä se... Se tota... Perhänä algoritmi. Eli... Jaa. Eikö niin tännehän mä voin tehdä? If... Atric.content includes stub or all things. Noin. Tänne mä laitan stub. Eli nyt tehdään se algoritmi tapaus tähän, eli tota, korostetaan näitä pressaehdokkaiden nimet tuossa uutisissa. Mitäs mä nyt saan? String contains one of the words of array of strings. joo. Kyllä oli tota lähellä. Contents.sum. Eiku oho. Siis hetkinen. Words. Mais. Joo. Noni. My stream on se content. Ja words on sitten toi. Kyllä mä tiedän, että pitää olla kovaa, mutta tässä nyt ei ihan mennä kaikkea tota. Ja tuo Alktings on nyt huono. Kyllä mä sen, joo, siis huono edes ehkä mun mittari on nyt tähän systeemiin. Että, President algorithm. Noin. Check. apua. Saisiko se mulle? Nope.
Header. Noin. Mitähän mä sit oikein halusin tehdä? Mun pitäis jotenkin muuttaa sitä. Ehkä mä teen vaan sitten... jotenkin näin, että... Ähkö ei toimi. No samat. Kyllä tässä olisi jo fiksuamista tässä mun koodausympäristössäkin. Eli header. Niin kun sehän nyt tietysti täytyy olla... Ehkä mä laitan vaan header. Ei ota tätä kontenttia nyt siihen ollenkaan. Noin. Nyt siellä pitäisi olla... Joo. Algoritmi on nyt tommonen, että se laittaa tommoset merkit tohon. Eiks se hyvä? No onks mä nyt tehnyt tänne? Eli korostetaan niin pressa ehdokkaiden nimet. Käsivuotoja on saanut väärinpäin. Okei. Okay. Just. Joo. No, joo. Nyt on korjattu se hyvä. Joo. Mä nyt sanon, että tää on valmis. Ja nyt kysymys kuuluu teille. Että tosiaan meidän suunnitelma oli se. Tää oikeastaan, mitä toi ideageneraattori antoi, niin oli se, että JavaScriptillä. Ja toki mulla nyt on mennyt aika ohi, mutta se katsotaan, lasketaan tuossa myöhemmin. No itse asiassa joo, nythän mä voisin tehdä sen, eli onko se calculate score, joo. Dev time on 60, addition time on 45. Ja sitten on tää kysymys, että oliko tämä projekti onnistunut? Ei oo kaikki tyypitetty, mutta taas... Joo, se on typeskriptiä tietysti. No joo, tietysti jos haluat sanoa, että se ei ole nyt sitten sen takia onnistunut. Kyllä mä nää tyypitin tietysti, mitä mä laitoin näitä parametreja. No nää on tyypitetty, koska tehtiin se juttu. No näitä nyt ei erikseen tarvitse tyypittää, kun se tulee se arvo tosta valuesta. No kyllä mä sanoisin, että kriittisen osa on osin on tyypitetty. Tätä data on tyypitetty kuitenkin hyvin. No ehkä toi linesin olisi kyllä voinut tyypittää vielä. Niin kuin täällä olisi toi interface line. Tuon olisin kyllä... Nyt kun käy läpi, niin olisin kyllä tuon ihan mieluusti, että mä saan, kun täällä myöhemmin käytetään tätä lines. No itse asiassa mä en kyllä käytä sitä sillä tavalla, että mä ottaisin siitä niitä tyyppejä tai mitään. Eikö nyt tuolla otetaan kyllä, totta. Ehkä sen olisin kyllä, että olisi tuolla lineen laittanut tonne. Laitetaan se nyt. Paitsi että kaikki menee... Toni, laita olla. Joo, kyllä nyt lopetellaan, mutta... No mut joo, Mä oot ihan perustellaan 4 tuntia, mitä mulla nyt on ollut. Vähän reilu tietysti nyt.
4-5 tuntia. Joo. Jos te sanotte, että tämä on success, niin sitten se on kiva. Tehtiin Otto tämmönen. Se oli kyllä aika homma. Piti parsea noita asioita tuolta, mutta oli kyllä ihan hyvää harjoitusta. Ja käyttää näitä QRS-selektoreita, kun eihän mä ihan hirveesti oo, mutta... Tää on kyllä aika sekava tää koodi, mutta... Semmonen tää nyt. Mitä se tekee? Tää siis ensinnäkin hakee Ylen apin kautta, mikä antaa tiedot näistä... teksti-TV-datasta. Ja... sitten mä täällä muotoilen sitä tekstiä, täällä on siis tää externalapi.yle.fi. Niin sen muotoilen silleen, että mä saan sieltä artikkelista sen headerin ja kontentin. Ja tosiaan tässä piti tehdä kaiken näköistä vähän ton arraun yhdistämistä ja kaikkea muuta, kun se datan muoto ei ole kauhean niinku paras mahdollinen, mikä sieltä tulee. Mut sehän on tietysti tarkoitettu siihen teksti-TVC:hen jne. Joo, siis olisin mä ehkä tähän voinut vähän sen vielä jotenkin korjata tätä, mutta ehkä jotain viivaa ja ei se ehkä nyt ollut tässä tietysti varmaan pääasiat onko se selvä, mutta tässä on jo otsikko, sen artikkelin otsikko sieltä teksti-TV:stä ja sitten se artikkelin niinku kontentti tai se itse uutinen. Ja sitten tehtiin tosiaan tämmönen, että siinä on algoritmi, että jos siellä on otsikossa Stuppia tai Haavistoa, niin se korostaa sen, siellä on tämmöset viivat. Ja tosiaan yksi keywordi tai avainsana oli terminal. Niin siitä nyt sitten miettii, että tehtiin ulkoasu kuin terminaali. Ja mä vähän katoin tästä Linux Mintin tai Bash-terminaalista, niin se on vähän siihen tyyliin. No siis se on liittyy Turingon siihen, niin kuin mikä terminaalissa on. Mä ajattelin, että ihan ohviksi, että on ikkisämkeen, pastasin vaan tuohon suoraan. Ja sit toihan on tietysti kansio periaatteessa toi header, mikä on tossa kotikansiossa. Mut mä ajattelin, että se on ihan hauska tommonen niinku, ja kun terminaali nyt silleen kuuluu, että siinä on toi alussa aina toi tässä on niinku käyttäjä ja koneen nimi ja sit et missä ollaan, missä paatissa, niin sen takia tässä on niinku jokaisen näitten rivin alussa toi. Se on vähän sitä terminaalihommaa. Että tavallaan, että nää olisi niinku terminaaliin tälleen printannut. Totta kai onhan tässä nyt... Ei sitten välttämättä just tää mene, mutta... Joo, se oli vaatimus. Tää oli toi terminaali, siitä mietittiin, että se on niinku ulkoasultaan kuin terminaali. Niin minusta se oli ihan... Ja tämähän nyt oli mun omaa kehittämä vaan tää kaava, että mitä tää näyttää, mutta periaatteessa se on vähän niinku täältä kopioitu. Ja sit siellä on pilviä taustalla. Toki vaan sitä tehdä kyllä silleen luettavammaksi, jos tätä säätää, mutta antaa nyt olla. Se on ihan hyvä. Eli ilmeisesti kuulostaisi siltä, että tämä oli success. Mutta tosiaan me mentiin kyllä niin paljon partion taimia, että katsotaan minkälaista pistettä tästä tulee, mutta voin vastata, että eli kyllä oli success, niin painetaan etteriä. 35/100. Joo, tässä mä kompuroin tämän kanssa kyllä jonkun verran. Tai penahtua tuli -75.
ja suksessa saattaa tosiaan vähän 10. Jos se tää olisi ollut suksessa, niin sitten olisi ollut 25 pistettä. Oh no, joo. Mutta, joo, 35. Se on nyt ihan hyvä tälle. Ja se 63 vai mitä, niin se oli ihan hyvä sille ensimmäiselle. Joo. On paha. Näitä on kyllä tämmöisiä pikkuvirityksiä on kyllä tosi hauska tehdä. Siis vaikka eihän täälläkään nyt ole mitään hyötyä mihinkään varmaan. Mutta tää just tää kaikki värkkääminen ja tämmönen pienen niin kun, hyvää iloa jatkoa samaan. Mutta tämmönen niin kun värkkääminen näette tämän ideageneraattorin pohjalta. Tää samalla antaa oikeasti hyvää semmoista niinku siihen, että tavallaan ripeyttä ehkä siihen koodaamiseen, kun on tuo aika. Ja niinku jotenkin, ja sekin on, että ei jää niinku turhia ihan hirveästi miettimään, vaikka sitäkin varmaan tässä tein, mutta aika äkkiä kuitenkin menin niinku, tai yritin mennä aika äkkiä niinku asioissa eteenpäin ja kaikkea muuta. Ja eihän näiden siis mikään tarkoitus ole mitään niin kuin maailmaa mullistavia juttuja olla tai millään tavalla ehkä hyödyllisiäkään. On vaan idea ja se koodataan. Ja siitä se hauskuus tulee, siitä se tulee se niin kuin tämän homman ydin, että tehdään vaan vapaasti jotain koodilla ja katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Niin sehän se oikeastaan tässä on se juttu. Mutta joo, mä voisin nyt ehkä täältä kopsata tämän Redman tonne Thermanyssiin ja tosiaan mä laitan tänne sinne GitHubiin niin Terminal News niin saatte nähdä nämä koodit sieltäkin jos haluatte. Time penalty. Set 5. Additional time. 45.9. Eli sit se oli se, mikä se nyt oli. 35. Ja kyllä, tätä täytyy kyllä tehdä enemmänkin. Mä kyllä tykkään tästä. Tänään kyllä vähän hävetti, kun unohtanut asioita, mutta mutta ei toisaalta kyllä pitäisi haluta sitä häpeämistäkään, koska tämähän on just myöskin vaan sitä, että opitaan ja kaikkea muuta, sekin on kyllä tässä se ytimessä. Ai niin, noin mä kirjoitin englanniksi. Joo, tää vaan tolleen. Noin. Noin. Nyt siellä on noi kans laitettu. Niin. Yhden mä voisin vielä olla tehdä. Mä teen tämmösen. Mä teen tosta Envy-templaten tänne. Mikä voi sitten laittaa tuonne GitHubiin. Templateen. Ilman näitä salajuttuja. Noin. Eli nyt on jo tämmönen template, missä on noin. Ja sinne sit tarvii vaan ne omat arvot laittaa. Ja nyt mä voisin vielä. Siis mä voisin ehkä laittaa tonne ei näytä näitä. Tekstimuokka laitetaan tänne. .env. Noin. Niin nyt se ei mene sinne
sinne ollenkaan. Added env. Noin. Sitten created terminal news. Jotain semmoista. Noin. Ja nyt ne sinne latautuu. Mulla on täällä terminal news ja siellä ei pitäisi envi olla. Jeps. Se on vaan toi template. Siellä on sitten kaikki nämä arvostelut ja kaikki. Semmonen tuli tehtyä. Voi voi, että sentänsä. Mä voisin tähän oikeastaan lopetella tämän streamin. Katsotaan taas milloin seuraavan kerran. Mutta kyllähän tätä voisi kyllä ainakin jatkaa. Tämä on kyllä tosi hauskaa tehdä tämmöisiä pikkuprojekteja. Dikkaan kyllä ja tietysti Minecraftiakin sitten johonkin väliin ja kaikkea muuta semmoista. Joo. Eikä siinä. Tosiaan kiitoksia tosi paljon kaikille mukana olleille ja semmottista. Ja tääkin tosiaan tulee tonne arkistokanavalle sitten tässä muutaman päivän sisään, kunhan minä sen sinne saan. Oliks mua arkisto? Joo. Ei muuta kuin presidentti kattomaan. No, mene sinä vaikka. Oho, ei se näköjään. Minä haluan ton liike auki. Kun siis minä olen äänestänyt jo, niin ei se nyt hirveesti vaikuta. Tiedätkö, kun mä katsoin. Mut joo, tänne mutta totta kai se on tärkeä seurata totakin hommaa. Ja palaten taas tähän. Eli tänne tulee se edellinen striimihän täällä onkin toi tallenne jo. Kun tehtiin toi ideageneraattori ja toi pistelaskuri ja kaikkea muuta semmoista. Ja sitten se ensimmäinen projekti. Niin tässä jo tosiaan todennäköisesti loppuviikosta tai jotain, niin pistelen tämänkin sitten tonne. Joo, eiköhän se ollut siinä. Kiitoksia ja moi moi.